Moikka! Mun nimi on Reetta ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle ja ensimmäiseen videoon! Vitsi miten jännää. Joo. Mä oon tässä pikkusten kanssa vielä kotosalla. Lähetään Aino just viemään päiväkotiin ja sit Ionan kanssa lähdetään treenille ja siitäpä se sitten viikko taas lähtee hyvin käyntiin. Huhhuh. Tosiaan mä oon pitkään miettinyt, että mä haluaisin ruveta kuvailemaan tänne YouTuben puolelle videoita, niin nyt sitten päätin tämän vihdoin aloittaa. Ja mun sisko sanoi tuossa muutama viikko sitten, että mä olisin hyvä vlogaaja, joten täällä sitä ollaan. Terkut vaan siskolle. Mut joo, nyt lähdetään viemään toi Aino tonne päikkyyn, niin päästään sitten treenille. Tervetuloa mukaan meidän ensimmäiseen vlogin pariin. Ainako söpö? Söpöjä. Olette molemmat. No niin, nyt on Aino viety päikkyyn. Se on ihana, miten se jää tuonne niin mielellään aina leikkimään ja touhuamaan. Ja nytkin menivät tuohon ulos. Näkyy Lapion kanssa siellä leikkivän. Joo, tosiaan meillä on 3 lasta. Inna on 10V. Sitten on Aino täyttää ensi kuussa 2. Ja sitten on tämä meidän pienimmäinen Iona, joka on 7 kuukautta. Olen hänen kanssaan vielä kotona tässä jonkun aikaa. Joo. Mut nyt me lähdetään sinne salille. Katsotaan, onko siellä paljon porukkaa. Kello on nimittäin 9, niin toivottavasti ei olisi vielä ketään. Mut joo, nyt mennään. Nyt on treenillä käyty, just tultiin kotiin, mutta en viittinyt sieltä salilta kuvata mitään, koska siellä oli ruuhka-aika. Hurjat 5 ihmistä, mutta se on niin pieni se sali, missä me käydään, niin siellä joutuu aina vähän jonottelemaan ja oottelee laitteisiin, niin en viitsinyt siinä enää sitten ruveta kameraa etsiä esiin ja ruveta kuvailemaan, mutta joo. Muuten ihana sali, mutta näin ruuhka-aikana, niin sillä joutuu vähän oottelemaan. Sinne saa myös lapset ottaa mukaan, niin aina on kiva sitten koko perheen voimin käydä vähän jumppailee ja treenailee. Ja tuo Ionakin just viihtyy sen tunteroisen rattaissa. Touhua tai nukkuu päikkereitä, niin kiva sitten käydä aina näin aamulla treenaamassa. Mut joo, nyt mä voisin tähän väliin kertoa vähän itsestäni ja meidän perheestä ja mitä suunnitelmia meillä on tälle kevättä ja tälle vuotta ylipäätään. Pääsette vähän kärryille, kuka minä olen ja näin päin päin. Joo, kyllä. No niin. Mä laitoin Ionankin tonne päikkäreille. Hän oli koko treenin ajan hereillä, oli vähän väsynyt. Piti paitakin vaihtaa tähän väliin. Mutta tosiaan, mun nimi oli Reetta. Mä oon 30-vuotias ja 3 lapsen äiti. Me asutaan täällä Kuopiossa avopuolison ja lasten kanssa ja meillä on tuo pieni koira, Pepita. Tosiaan mä oon itse vielä vanhempainvapaalla ja kouluttaudun tässä samalla. Niin mulla menee tämä arki aika lailla siinä, että mä vien aina 9 päikkyyn ja sit haen sen 2, niin siinä välissä käydään sit Ionan kanssa treenillä ja leikitään yhdessä ja sit mä yritän vielä opiskellakin, joten muutaman tunnin aina kerkeen päivässä opiskella, mutta nyt sen pitäisi sit helpottua, kun tuo Anttikin jää sit kesälomalle, niin yritän syksyllä viimeistään saada tämän purkkiin ja
päästä töihin. Että se olisi semmonen raja. Mut joo, on välillä kyllä vähän haastavaa. Ei hirveän monta tuntia kerkeä aina opiskella tässä viikolla, mutta eipä se mitään, pikkuhiljaa. Sitten, mitä mä ajattelin, että tämä kanava tulisi jatkossa sisältää, niin varmasti treeniin ja hyvinvointiin liittyvää materiaalia. Mä itse treenailen 3-4 kertaa viikossa ja aloitin pienimuotoisen elämäntaparempan tuossa puolisen vuotta sitten, niin varmasti siihen liittyvää materiaalia on tulossa sitten jatkossa tänne. Jos haluatte nähdä, mikä oli lähtötilanne tai missä ollaan nyt, niin voisin tehdä siitäkin sitten pienimuotoisen videon. Ja joo, sitten toi meidän 10V-neiti tykkää tosi paljon kokkailla ja leipoa, niin hänen kanssaan on varmasti sitten mukavaa yhteistä tekemistä, kun päästään toteuttamaan uusia reseptejä ja kokkailemaan tuonne keittiöön. Sitten mä tykkään tosi paljon sisustajaa laittaa meidän kotia. Nyt se on tosi vähän jäänyt. Pitäisi noi jouluverhot tuolta ikkunasta jo pikkuhiljaa repiä pois, joten kodin päivittelyä on varmasti tänne tulossa. Sitten mä haluan ruveta matkustelemaan ja näkee tätä maailmaa meidän lasten kanssa. Mä olin nimittäin pari vuotta olin siis sohvaperunana niin sanotusti. Makasin täällä sohvalla raskaana, joten haluan ruveta liikkumaan ja näkemään tätä maailmaa lasten kanssa ja enemmän touhuamaan muutenkin perheen kanssa yhdessä, joten varmasti on tulossa meiltä reissuvlogeja, et semmoista. Ja hei, jos tuli jotain kysyttävää, niin laittakaa ihmeessä viestiä tuonne kommenttikenttään tai sitten IG:n puolella. Mä vastailen sielläkin. Ja jos tuli jotain videoideoita, mitä voitaisiin lasten kanssa tehdä, tai missä voitaisiin matkustella, niin mä poimin niitä sitten tuolta. Ja jos on jotain, mitä voitaisiin Kuopiossa tehdä, koska mä oon asunut täällä nyt 6 vuotta vai enemmänkin, 8 vuotta, ei hirveästi ole mun mielestä tekemistä tämän lasten kanssa muuta kuin hoploppi tai trampoparkki. Jos on jotain, jos joku tietää, missä me voidaan sitten mennään sanat sekaisin. Mitä me voidaan yhdessä tehdä, niin olisi kiva tietää, mitä täällä voi lasten kanssa touhuta. Mut joo, nyt mun on pakko ruveta hetkeksi opiskelemaan, niin jatketaan myöhemmin. Kivoja leikkejä. Reipas. Annaks käden äitille? No. Hyppy! Joo, Aino haettu päivystä. Ajattelin tähän väliin nyt tehdä pikaisesti sämpylöitä, koska tajusin, että meillä ei ole välipala leipää. Ja meillä on kauppapäivä tänään, kunhan Antti pääsee töistä, niin tein nyt välipalasämpylät. Yleensä Aino syö päikystä välipalan, mutta nyt olinkin niin ajoissa sitä sillä hakemassa, että se ei kerennyt välipalalle. Mutta leivotaan sitten itse sämpät. Mut joo, nyt aloitetaan. Taikina. En todellakaan tiedä, miltä tämän pitäisi näyttää, mutta tehdään nyt jonkunnäköisiä. Istumaan haluat niinkö? Haluatko sä leipoa? Joo, no äiti antaa sulle. No leivohan siitä sämppää. No tarttuuko se sinun käsiin? Niin. Leivo vain. Tämäkö on sinun tekemä? Tässä on Aino tekemä leipä. Hän saa syöttää sitten välipalaksi. Äiti kuule pesee nyt kädet. Pestäänkö sinun kädet? No, siellä on Ainonkin tekemä pulla. Sämpylä.
Ai sä nuolet vaan voit siitä päältä, niin onko hyvää? Nam nam. Maistellaan. Joo, muuten ihan hyviä, mutta aika kuivia. Siis vehnäjauhoista tulisi varmasti sileimpiä ja ei ehkä näin kuivia, mutta näillä mennään. Me syön nää ja lähdetään aina sit hakemaan se esitöistä ja mennään kauppaan. Eiks vaan? No Inna meni sinne nuorisotalolle. Niin. Isi on töissä vielä. Mut joo, tästä lähdetään kauppaan. Seuraavaksi. Kukas täällä? Cool baby. No niin. Kaupassa käyty. Otettiin leipästä. Piti 2 eri kaupasta käydä. Lakko, ei ole leipästä. 1 000 000 rahkaa. Salattia. Ja meillä on nakkikeittoa ruokana. Joten nakke. Keittokasviksia. Kananmunia. 2 kappaleita. Ostettiin tämmönen kala salattiin. Sitten ostettiin näitä kanoja. Kanaruokaa. Painavia. Levitettä. Anteeksi, mutta mitä se mulla on päässä? Nyt muistat laitetaan. Aina viihdyttämisen. Aina viihdyttämisen. Miten sä touhuat? Lasketko sä mäkeä siitä? Lasketko? Yes. Vielä olisi iltahommat ja koiran käyttö ja sitten pääseekin jo nukkuu. Vai pitikö meidän tänään vielä katsoa 1 jakso formuloita? Niin, se oli tarkoitus. Niin, se taisi olla. Mut sit pääsee. Semmonen päivä taas tänään. Miten niin tyttöjen isi? Väritätkö sieltä porkkanaa? Väritätkö? Mä tulin koira vielä käyttää tässä pikkulenkillä. Tytöt jäi sinne iltapalalle ja iltahommille, niin nyt ajattelin lopetella tän videon tässä samalla. Mut tosiaan, paina ihmeessä peukkoa, jos tykkäsit ja tilatkaa meidän kanava, niin nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!